Ihmettä ei oo yhtään enempää porukkaa. Ei. Ja sitten onko kaikki sairaan? Varmaan ovat tukehtuneet johonkin. Mikäs on Aika tilanne mä siellä? ajan Mikalla? Joo, täällä kanne on semmonen, että todennäköisesti vain yksi henkilö asunnossa. Rastanut seksiä tyynyset kanssa. Hän tuli liian lähelle siihen niinku korvajuureen. Ja mä huomannut, että hän on siinä, niin hän vaan huutosi sitä sen päin. Sen takia se antoi mulle kaasua. Mitä tapahtui? Pelästyykö vai niinku mitä? Mä pelästyin, kun hän tulee tiedäks yhtäkkiä tällätti korva vielä. Mitäs sä kattelet? Kyllä siihen pelästyy yhtäkkiä. Joo. Mitä Valko näyttää sillä lailla, että se... Joo, joo. Tinder tuo. Annetaan hänen selailla Tinder. No sä et teille kuulu mitään, minä tässä kattelen niin. Joo. Saatana homoseksuaali. Ottakaa joku vaikka 2. On se tossa. Laske Mikko ase. Noniin, ja käännä selkä kohti poliisi. Käännä selkä kohti poliisi. Tipahti. Ei, ja Vifka pistä. Se on tuolla alalla. Joku vois... Mikko tippuu nyt kuule tuota ainakin. Joo, ja virkamies tippu kanssa. Täällä on 95, että tänne nyt jotain. Joo, pyydetään nosturi paikalle. Mikko pitää ylös saa.